Vihioja virtaa, huhtikuun 7. päivä. Kuiske kuuluu, koska lumet sulaa. Ja kuten näemme, lumethan sulavat. Penkereet, auringonpuoleiset ovat jo monesti sulaneet. Hanget toki ovat paikkapaikoin tosi tukevat. Mutta muistakaa, kevät tulee kovaa vauhtia. Kesä omaansa odottaen. Tervetuloa kesäisille tenniksen ulkokentille ja tennisvalmennukseen. Ottakaa yhteyttä nettisivujemme kautta. Tennisvalmennusta Tampereella tai tennisopetusta Tampereella ja niin edelleen. Oikein hyvää tenniskautta itse kullekin lumen ja jään antaessa sijaa vihreydelle.